Isoa osaa syödystä omega-3-rasvahapoista käytetään hermostomme solurakenteissa ja näiden toiminnassa. THA:ta esiintyy eniten keskushermostomme harma-ainessa ja sillä on oleellinen rooli keskushermostomme toiminnassa. Tästä syystä omega-3 on merkittävä suojaava ja hoitava vaikutus hermo- ja mielialasairauksien hoidossa. Omega-3 käytetään muun muassa menestyksellisesti vaikean masennuksen hoidossa ja muun muassa sen jopa käypähoidosuosituksessa sisällä. Omega-3 on tutkimuksissa parantaneet ikäihmisten muistia ja oppimiskykyä. Omega-3 on todennäköisesti muistisairauksilta suojava vaikutus. Meta-analyysti selvisi, että ihmiset, jotka syövät enemmän kalaa, heidän Alzheimerin tautin riski on 36% pienempi kuin näillä, jotka eivät syö riittävästi kalaa. Eläintutkimuksesta on tullut ilmi, että omega-3 on aivoinfarktitilanteessa ja aivovammoissa keskushermostoa suojaava vaikutus ja aivoinfarktin jälkeen kuntoutumista nopeuttava vaikutus. Luonnollisesti syystä näitä tutkimuksia ei ole tehty ihmisille, mutta eläimille tehty tutkimukset on hyvin lupaavia. Ja bonuksena se, että omega-3 suojaavat myös postmenopausi-ikäisten naisten luustoa luun tiheytön laskulta. Se on erittäin oleellinen, koska osteoporoosi on postmenopausi-ikäisillä naisilla iso riski ja oleellinen ongelma. Omega-3 on siitä suojaava vaikutus.